Mun ääni on vähän käheä pienen flunssan takia, mutta toivottavasti se ei haittaa. Moikka, mä oon Katja Sartvuo ja haen koulusihteeriksi Savosenmäen kouluun. Savosenmäki on mulle tuttu jo lapsuudesta asti. Mä oon paljasalkainen mänttäläinen ja nykyisin myös paluumuuttaja. Mä aloitin koulutaipaaleeni täällä ja myöhemmin lukion jälkeen tulin sitten takaisin opiskelemaan Mantan kauppikseen. Muutamat vuodet tässä välissä on vierähtynyt Tampereella ja Turussa, mutta nyt mä muutin mun oman perheeni kanssa takaisin Mänttään, mulle tärkeään ja rakkaaseen pikkukaupunkiin, jossa taide, luonto ja yhteisöllisyys kulkee sulassa sovussa. Ja täällä me kaikki viihdymme erinomaisesti. Meidän molemmat lapset käy Savosenmäen koulua, joten tämä koulu on iso osa meidän arkea. Mä muistan vieläkin, miltä tuntui palata Savosenmäen pihaan omien lasten ekana koulupäivänä. Ja se oli mulle jotenkin sykähdyttävää siinä hetkessä, mulle valkeni, kuinka tärkeä paikka tämä koulu mulle oikeastaan onkaan. Mä haluaisin päästä mukaan tekemään tästä paikasta vieläkin paremman, sellaisen, jossa kaikilla olisi hyvä ja sujuva olla. Kouluympäristö on mulle muutenkin tosi tuttu ja läheinen. Mun äiti oli opettaja ja mä oon aina ollut innokas oppimaan uutta. Mä tykkään kehittää itseäni ja opiskella työn ohella ja uskon, että oma innostus tarttuu helposti myös muihinkin. Tällä hetkellä mä työskentelen sihteerinä Jokilaakson sairaalan polilla. Mun työ on monipuolista ja vaatii tarkkuutta ja hyvää organisointikykyä. Mä hoidan potilasasiakirjoja, läheteliikennettä, ajanvarauksia ja teen myös muuta hallinnollista työtä. Lisäksi teen paljon yhteistyötä lääkäreiden, hoitajien ja muun henkilökunnan kanssa, jotta arki rullaisi niin kuin pitää. Mä jotenkin koen, että sihteeri on vähän niin kuin se näkymätön moottori, joka pitää asiat liikkeessä. Ja mä oon just se tyyppi, joka tykkää järjestää, hoitaa hommat ajallaan ja ennen kaikkea huolehtia siitä, ettei kukaan jäisi yksin asioittensa kanssa, että mulla on helppo tulla ja mä autan aina. Mä pidän nykyisestä työstäni paljon, mutta sairaalan toiminta on muutoksessa. Ja siksi mä haluaisin nyt siirtyä kotikaupunkiini tekemään mulle tärkeää työtä. Ja koulumaailma tuntuu siihen just oikealta ympäristöltä. Sihteerin työ sopii mulle hyvin. Mä oon ihmisenä järjestelmällinen, huolellinen ja pystyn toimimaan rauhallisesti, vaikka ajoittain olisikin kiire. Mä tykkään siitä, että asiat pysyy hallinnassa ja että työn jälki on aina siistiä ja tarkkaa. Mulla on myös hyvät ja ajantasaiset tietotekniset taidot ja lisäksi mä opin nopeasti uusia järjestelmiä ja käytän niitä sujuvasti arjen työssä. Mulla on myös yli 30 vuoden kokemus asiakaspalvelusta, eli ihmisten kanssa toimiminen on mulle luontevaa. Mun perheeseen kuuluu puolison lisäksi 2 lasta ja 2 vinttikoiraa. Mun poika pelaa jääkiekkoa Koillispirkan kiekossa ja tytär ratsastaa Seppälän tallilla, joten vapaa-ajalla ei meillä ainakaan ole tylsää. Mä käyn päivittäin lenkillä mun koirien kanssa ja se on mun tapa hengähtää ja järjestellä ajatuksia. Mä oon myös mukana Mäntän ratsastajan toiminnassa ja oon seuran hallituksessa ja toimin seuran jäsensihteerinä. Yhdistystoiminta on mulle tärkeää ja musta on hienoa olla mukana rakentamassa yhteisöllisyyttä ja tukemassa lasten ja nuorten harrastamista. Kiitos kun katsoit esittelyni. Toivottavasti kuullaan pian.